päästään sitten. Siitä pitäisi tulla teille semmoinen ilmoitus sinne ja reunan asiat, tai reunasta mä saan sitten leikattua vähän pois, niin ei näy teidän tietoja siellä. Mutta joo, ryijypohjat. Mä sillain pikaisesti käyn läpi, eli ryijyjen semmoinen hyvin tärkeä ominaisuus tai osa on se pohja, mihin se ryijy tehdään. Ja se pohja vaikuttaa tosi paljon siihen suunnitteluun. Eli sen pohjan, niin kun siihen pohjaan ommellaan sitä ryijyä, niin sen pohjan suhteet vaikuttaa sen ryijyn suunnitelmaan. Tai se suunnitelma täytyy tehdä sen pohjan mukaisesti. Ja te ette nyt näe sinne, minkälainen kasa mulla on tässä näitä erilaisia pohjia, mutta mä käyn näitä niin kuin yksi kerrallaan aika nopsalla tahdilla läpi. Eli aika tämmöinen perinteinen harjoittelu ja kouluympäristössä oleva pohja on tämmöinen säkkikangaspohja. Eli tässä säkkikankaassa hyödynnetään näitä säkkikankaan loimia ja kudelankoja, ja tähän saadaan tehtyä niin kuin aika sillain säännönmukaista ryijyä, että voidaan suunnitella vaikka ihan semmoiselle millimetripaperille neliöitä ja tai millimetripaperille tai ruutupaperille, ja sitten pystyy tekemään tähän sen kuvion suhteellisen helposti. Tuossa on nyt vaan aloitettu muutamalla pistolla. Säkkikangas on ihan ok käyttää esimerkiksi harjoitteluun tai pikkuryijyissä, mutta tämän ryijyn koko taitaa olla joku 45 × 45 tai tämän pohjan koko. Ja mä en itse henkilökohtaisesti suosittele tekemään säkkikankaalle yhtään tämän isompaa ryijyä. Eli tämmöiselle tehtiin silloin se rekiryijy siellä meidän yhteisellä kurssilla. Tai tuossahan me äsken katsottiin se nimi, mutta mä en nyt muista, talvella kukki vai mikä se oli. Mutta tämä on hyvin sellainen, niin kuin, että varmasti näkee lasten tekemisryijyissä ja sitten semmoisissa vähän niin kuin, että jos harjoitellaan tai tehdään semmoista pientä työtä. Ja itse asiassa nyt löysin vähän aikaa sitten tälle vastineen, eli tämmöinen Panama-kangas on ainakin Eurokankaassa myynnissä, eli säkkikankaassa menee yksittäiset langat loimena ja kuteena, mutta Panama-kankaassa menee aina 2 vierekkäistä lankaa, niin se on semmoinen, mikä olisi vähän kestävämpi kangas kuin tämä säkkikangas. Sitä on käytetty aikaisemmin, että mun ensimmäinen itse tekemä ryijy on Panama-kankaalle. Tämä ryijy on tehty, mä olen ollut alle 10-vuotias ja mä olen 77 syntynyt, joskus 80-luvun puolivälissä. Ja tässä on siis Panama-kangas, joka ehkä näkyy sinne. Jos mä laitan pääni pois, niin se saattaa tarkentaa tähän. Eli saatatte nähdä tuossa pohjakankaassa, että siinä menee 2 ruskeata lankaa vaakaa ja 2 ruskeata lankaa pystyyn. Pikkusen jämäkämpi kangas kuin toi säkkipohja tai säkkikangas. No sitten meillä on tämmöisiä erikoiskankaita. Mulla on tässä mun äsken vilautin, mutta vilautan uudestaan. Tässä on huuhkajaryijy. Tämä on tämmöinen, mitäköhän tämä on, metrin levyinen. Ja silloin kun tehtiin yhteisneulontana, niin käytettiin kankaana Rusilan Hannelen vanhoilla saksalaisilla teollisuuskutomakoneilla kutomaa. Tämäkin on niin kuin Panama, en tiedä vai onko tämä ihan, Hannele osaisi sanoa, mutta tässä menee siis tämmöinen vähän paksumpi loimilanka ja samalla tavalla niin kuin useampi säie menee loimilankana ja useampi säikeinen menee sitten myöskin kudelankana. Tämä on aika pehmeä, tämä on tämmöinen vähän löysähkö, mutta tähän on ihan kiva ommella. Ja tämä on myöskin, tähän tulee ehkä semmoinen yhdestä nukasta tulee 0,7 kertaa 0,7 senttiä. Jotkut sanoo, että vähän haastava kangas,
mutta on tämä helpompi kuitenkin kuin toi säkkikangas ja paljon kestävämpi kuin säkkikangas. Eli tämä on kuitenkin reunoistaan ihan kaunis ja tämmöinen, että tätä ei tarvitse huolitella, että sitten vaan nämä päädyt voi ommella ompelukoneella. Oikein kiva kangas, mutta harmi, että Hannelen Aatu kutomakone on nyt romutettu, sillä ei saa enää lisää kangasta. Sitten lisää konekudottua kangasta. Tässä on Suomen käsityön ystävien kangas, kunhan saadaan vähän valo osumaan oikein. Tässä on pellava loimi ja villakude. Ja tässä kankaassa tyypillistä on se, että tämä loimilangat, koska kohan se tarkentaa tuossa. Loimilangat on suhteellisen tiheesti ja rivien väli on aika korkea. Tämmöinen kangas vaatii suunnittelijalta jo enemmän. Eli suunnittelijan täytyy ottaa huomioon se, että se ei voi esimerkiksi ruutupaperille suunnitella sitä nukkaa, koska se nukka on, jos se olisi niin kuin yhden leveä, niin se on 2 korkea. Eli suunnitelmasta pitää tulla semmoinen, että siinä on tämmöiset niin kuin korkeat, ne ei ole pikseleitä, koska ne ei ole neliöitä, mutta tämmöiset korkeat ruudut. Ja silloin se on niin kuin vähän haastavampi ajatella se. Toisaalta tässä on sitten taas nämä loimilangat, mihin ne solmut tehdään, niin ne on aika lähellä toisiaan. Et siitä saadaan niin kuin vaakasuunnassa aika tiheäkin. Samanlainen kangas on sitten myöskin toi Suomen perinnetekstiilien kangas. Tässä nyt sattuu olemaan harmaa villa, mutta että ihan sama idea, että tähän suunnitellessani samalla tavalla sen kuvion yksittäisen nukan täytyy olla semmoinen pitkulainen, korkeampi kuin leveämpi. Ja sitten täytyy tietenkin tietää se suhde, missä suhteessa se on korkeampi kuin leveämpi, jos tehdään esimerkiksi jotain kuvaa. Nyt mä oon viimeisimmäksi suunnitellut perinnetekstiileille yhden ryijymallin, kun mä saisin sen mieleeni nyt tässä Domenica-ryijyyn, eli siihen sen kuvan ja sitten värit. Ja siinä tosissaan sen, kun alkuperäinen taiteilijan vesiväriteos on ihan normaali tietenkin, niin sitten sen muuttaminen mallikuvaksi on haastavampaa, koska siitä ei voi tehdä pikselöityä versio, vaan siinä pitää suhteita miettiä, että miten se kangas sen ottaa sen langan vastaan. No sitten oikeastaan mä näytän tämän puuhkajaryijyn seuraan. Siellä putosi yksi tai kaatui tämmöinen. Puuhkajaryijy on kangaspuissa kudottu. Kangaspuissa kudotun erottaa siitä, että täällä on tämmöinen usein niin kuin tämmöinen päärme, joka on ihan tämmöinen tiivis. Eli se on kudottu se päärme pelkästään villalla. Ja jos tämä olisi ommeltu kangas, niin tässä olisi ne ompeluun tarkoitetut reijät. Mutta tämä on kudottu, niin silloin päärmeet on tämmöiset tasaisen väriset, eikä ole reikiä. Näette ehkä, että muuten sitä kangasta ei välttämättä erota. Tästä on käytetty sinistä välikudetta, niin se ei ainakaan näy sitten läpi tälle toiselle puolelle. Toisaalta joskus on käytetty, nimenomaan Ilona Jalava on käyttänyt omissa ryijyissään, kun on sellaista punaista nukkaa, niin siellä onkin käytetty mustaa välikudetta, niin se hohkaa hienosti sieltä punaisen nukan läpi. Eli näillä voi tosi kivasti myös kikkailla. Tässä on vähän sama juttu. Mulla on tämmöinen pahantorjujaryijy. Tämä on tämmöinen harjoittelijan tekemä. Niin tänne on tämä on siis kudottu kangaspuissa. Tämä on kudottu kangaspuissa, mutta tähän on jätetty siis kuitenkin, vai oliko tämä taidettiin olla tehty sille, että tämä kangas oli ensiksi kudottu kangaspuissa ja sitten hän ompeli tähän. Juu, näin se meni. Hän itse kutoi tämän kankaan ensiksi kangaspuissa, tämän pohjakankaan, ja sitten hän ompeli siihen noin nukat. Eli sen takia tässä, vaikka tämä on kudottu kangaspuissa, niin tässä näkyy nämä
nämä reijät täällä. Mutta tässä on tosiaan käytetty nyt sitten mustaa villaa, koska sitä nyt sattuu olemaan saatavilla. Ja pohjakankaista puheen ollen, niin kun Wetterhoffilla on perinteisesti pohjakangas tämmöistä harmaasävystä. Eli tämä on yksi Wetterhoffin tuukkalangan sävyistä. Niin sitten koronan aikana tämä harmaa lanka loppui ja ei saatu lisää, niin sitten muutama erä heidän pohjakankaitaan pandemia-ajalta on kudottu vaaleanpunaisella langalla. Ja mua harmittaa hirveästi, että mä en saanut itse tätä erikoiserää, koska mun mielestä olisi hienoa, että 300 vuoden päästä joku voisi ihmetellä, kun tutkii näitä kaikkia ryijyjä, että ahaa, nämä on näitä Wetterhoffin pohjaa ja nämä kaikki on tätä harmaata, paitsi että sitten täällä on 1/1000 näistä ryijyistä on vaaleanpunaisia, että mikäköhän tähän on syynä. No, siinä syynä oli se, että laivat seisoi Brexitin takia tuolla satamissa eikä päässeet mihinkään, ja koronan takia kummankin. Eli Wetterhoffin kangas, meinasin ohittaa sen, on myöskin käsin kudottua. Ja tässä huomaatte ehkä, että rivit on huomattavasti matalammat kuin sitten noissa perinnetekstiilien ja Suomen käsityön ystävien. Eli se aiheuttaa taas erilaisia suunnitteluvimpautuksia. Jos tähän suunnittelee kuvion, saa tosi tiheästi tehtyä vaakasuuntaan nukkia. Mutta jos haluaa tehdä semmoiselle ruutupaperille suunnitelman, niin täytyy kuluttaa 3 loimilankanippua yhteen nukkaan, jotta siitä saa tämmöisen neliömallisen siitä nukasta. Tämä voi olla vähän haastava niille, jotka ei ole tehnyt näitä omaa suunnitelmaa. Toisaalta siihen saa tosi monta kapeata ja korkeata nukkaa myöskin siihen kankaaseen. Eli 1,5 kertaa saa leveyssuunnassa nukkia, kun tekee kapeita nukkia, ja 1:1, tämä on 45 leveä kangas, niin tähän saa 45 nukkaa, jos jättää aina yhden loimilankanipun käyttämättä. Mutta mulla on tuossa vielä näytettävää, mutta tällä kaikella haluan siis kertoa sen, että ryijyn suunnittelu ei ole ihan sellaista niin kuin suoraviivasta. Että se pohja usein tai joskus käy niin, että henkilö kävelee jonnekin kauppaan ja ostaa sieltä, se on tietenkin erikoisliike, ostaa sieltä ryijypohjan ja alkaa suunnitella sitä ryijykuvaa siihen, ja sitten se ei ehkä näytäkään ihan siltä, kun se oli suunniteltu, koska se pohjan suhteet ja sen suhdeluvut täytyy ottaa huomioon siinä suunnittelussa. Eilen siinä Helja Järnefeltin luennolla, joka tuolla Lohjan museolla ja Lohjan kirjastossa oli, nyt mutta karkas ajatus, mitä hän sanoi siitä ryijyn suunnittelusta. En muista enää. No, ei se mitään, se tulee joskus mieleen. No sitten tässä on tämmöinen myöskin käsin kudottu kangas. Nyt en muista, kuka tämä kutoo, taisi olla ehkä toi Tea, Kudonki Tea. Tämä on oikeastaan samantyyppinen kuin toi Wetterhoffin, mutta tässä ei ole niin tiheässä nämä loimilangat. Eli tässä ei niin sanotusti tarvitse jättää sitä yhtä loimilankaa sitten käyttämättä. Apua, missä toi kamera tarkentaa. Jos haluaa semmoisen 4-mallisen nukan. Tähän sitten vaan tehdään niin kuin 2 loimilankaan 1 solmu. Tätä ei ole saatavilla mistään tällä hetkellä, eikä sitä kudota nyt lisääkään. Tässä on minun itseni, osa on mun kutomaa ja osa on mun ystäväni kutomaa. Sama periaate kuin tuossa äskeisessä, kudottu suoraan sellaiseksi, että siihen tulisi semmoinen ruutupaperisuunnitelma, sopisi suoraan, ei tarvitse kikkailla yhtään mitään. Tämä on kiva kangas, mutta tämä nyt ei ole minkään ryijytoimijan valikoimassa sillä tavalla. Tätä on mulla vähän itselläni ja
ehkä joskus käytän sen johonkin. Mutta tähän saa suunniteltua semmoisen niin kuin 4-mallisen. Moneskohan pohjakangas tämä oikein on? En tiedä. Ryijypalvelun pohjakangas. Aivan ihana, kaunis kangas. Ja tähän ei saa sitten yhtä tiheitä nukkia vaakatasoon kuin noihin toisiin kankaisiin, vaan tästä tulee nimenomaan 1 nukka per senttimetri. Ja tämä kangas on erilainen sen suhteen, että täällä takana ei näy nuo nukat, vaan ne jää tuohon kankaan pintaan. Taas erilainen ryijypohjakangas. Kyllä meillä on, sanon ja tiedän ja on todistettu, että meillä on valtavan rikas tämä ryijyosaaminen ja ryijyperinne. Sitten mä kudotutin lähdin Saksaan pitää ryijykurssia, niin kudotutin miniryijypohjia. Nämä on periaatteessa ihan samantyyppisiä kuin nuo muut ryijypohjat. Nämä on vaan tosi kapeita. Näissä on puuvilla loimi ja sitten näihin tulee tietenkin tosi vähän nukkarivejä verrattuna tuommoiseen isoon ryijyyn. Jotenkin kauniina ajatuksena oli, että saksalaiset kurssilaiset sais ehkä oman kurssinsa aikana tehtyä, mitäs meitä oli, meillä oli 6 vai 7 tuntia se kurssi, tehtyä muutaman rivi enemmän, mutta käytännössä he tekivät, joku sai 1 rivin ja joku saattoi ehkä saada 3 riviä. Mutta tämä on kiva tämmöinen perehdytysmateriaali ryijyyn, pieni ja kevyt ja nopea tehdä, siis sitten kun pääsee vauhtiin. Toki sen 7 tunnin aikana puhuttiin aika paljon suomalaisesta ryijyperinteestä ja kaikesta muusta. Ja sitten on vielä siis esimerkiksi Taitolle, eikö noissa mallikertalehdissä niin on erilaisia ohjeita ryijypohjan kutomiseen ja taitaa ehkä olla Kutokaa itse kankaanne -kirjassakin ryijypohjan kutomiseen ohje. Mutta näin valtavia erilaisia määriä ryijypohjaa ja sitten se suunnittelu vielä. Tässä on ryijy, joka on ommeltu vain joka toiselle riville. Eli tosi monella asialla pystyy vaikuttaa siihen, miltä se ryijy tulee näyttää. Tämä on aika tämmöinen lerppu ja kevyt, mutta ihan kiva ryijy kaikessa graafisuudessaan, kun taas esimerkiksi tämä pikkuryijy, niin tähän olen tunkenut aivan liikaa villaa ja se alkaa tuolla tavalla käpristyä jo itsekseen. Eli ryijysuunnittelu on tehtävä ryijykangas huomioon ottaen. Ja se jääköön tämän illan viimeiseksi kaneetiksi ja lopetan nyt nauhoituksen, niin voitte sitten, tai voidaan vielä hetki jutustella. Kiitos ja moikka.